No moikka moi kaikille. Ajattelin tehdä tämmöisen kivaa video niksi hommia, kun on pitkä aikaa halunnut tehdä sytytyspaloja itse. Ja otan, sattui löytyä tuolta autotallista entinen asukas, että nyt kauhean kasaan kynttilöitä sinne. Laitoin kynttilöitä vähän tonne noin, tonne sulamaan vähän. Ja jotain, niin sitten silppusin tohon kananmunakennoa toisen puolikkaan ja muuta. Niin ajattelin kokeilla vähän, miten sytytyspalojen teko itse onnistuu. Tosta voi vähän dippailla tonne ja ootella. Ja joskus on nähnyt, että ihmiset tekee tämmöisiä, ne vaikuttaa ihan hyvälle idealle. Katsotaan, miten nämä itsestä onnistuu tehdä. Tuossa on vähän isompi pala ja näähän on siitä kivoja, että jos nämä nyt onnistuu kivasti ja syttyy hyvin, näitähän voi ottaa tuonne retkelle tai johonkin, missä tykkääkin käyttää niitä, niin sillä otetaan mukaan ja silleen. Näköjään kissaakin kiinnostaa suunnattoman paljon, mitä teen täällä. Sinne tosiaan pistin vähän levyä lisää äsken lämpöä, niin saa sulaamaan nuo kynttilät tuonne. Silleen nämä on suhteellisen edullisia tehdä, jos vaan löytyy. Ei tarvitse ostaa moneen euro, jos menee paljon sytytyspaloja, ei tarvitse ostaa moneen euro juttuja, vaan voi itse tähän tollasia sitten. Siihen niitä vaan rupeaa tulemaan. Voihan sitä vaikka dipata tuohen tuonne, jos tuntuu silleen, että ei pakko käyttää kananmunankennoa. Ajattelin vaan kokeilla, kun meillä on kaappipullolla näitä kananmunankennoa, niin voi tehdä sitten vähän reilummin vaikka näitä sytytyspaloja. Kisu on täällä laadunvalvojana, se kahtoo, että kaikki sujuu hyvin. Sinne rupeaa kynttilät sulaamaan. Tähän on aika riittosamaa, taisi laittaa tuonne 4 kynttilää äsken. Sitä on tullut tuommoinen monta desiä jo. Siitä riittää aika paljon sitä, että yhdellä kynttilälläkin saisi tehtyä aika paljon. Mä vähän ylimitootin tuon, kun mä en tiennyt yhtään, että minkä verran nuo imee tuota steariinia noin. Saapahan tehtyä reilummin sitten. Vaikin olemaan pellillinen sitten valmiina, niin tämmöisiä nämä on ja täytyy jossain välissä, jos jaksaa ja muistan ottaa videota, miten nämä toimii.